All right. Tehdään tänä kausi toinen haastattelu ja tällä kertaa on mukana Mika Järvinen. Tervetuloa. Kiitos. No niin Mika, kerro vähän kuka on Mika Järvinen. No, tämmönen 177 senttinen kundi Hattulasta kotoisin ja maalivahti tietysti pelipaikka, sinkkumies. Ei, siinä se kai ne kaikista tärkeimmät. Okei, ja milloin tajusit, että jääkiekosta tulee sun ammatti? No varmaan siinä 17-18-vuotiaana, kun Kalpas tuli ensimmäinen liigastartti ja näki, että siitä voi tulla jotain, niin varmaan silloin sen ajattelin, että tästä voi oikeasti tulla jotain muutakin kuin vaan kiva harrastus. Tänään on sitten vasta kiva peli, kun Kalpa vasta pelataan. Kyllä, totta kai se aina on spesiaalia itselle. Ne antoi kuitenkin aikoinaan mahdollisuuden ja itse asiassa sama valmentajakin oli silloin, että kyllä se aina spesiaali juttu on mulle pelata niitä vastaan. Aivan varmaan. Ja sä oot pelannut KHL kanssa ja kerro vähän, että kuinka jääkiekkoelämä on siellä Venäjä, kun on kuulunut, että se on vähän erilaista kuin täällä. Siis totta kai se jääkiekkohan se on totta kai hyvä, ei siinä mitään. Ja ei elämässäkään muuta valittamista on, mutta se on aina ongelma, että kun ei ole samaa kieltä ja ne ei hirveästi puhu englantia, varsinkin siellä missä mä olin, niin se tuo omat haasteensa aina siihen, että se on erilaista, mutta ei nyt voi pahalla sanoa, että hyvä kokemus sekin. Aivan varma. Ja viime kausina Del 2-liiga ja kuinka kova liiga se oikein on ja mikä on ison ero meidän liigaan? No se on varmaan, mä sanoisin, että liiga ja mestiksen ehkä väliin, että se on hyvin erilainen sarja. Se on niinku maalintekosarja ehdottomasti ja hyvin erilaista peli. Että sekin oli hyvä kokemus. Sai vähän nähdä erilaista maailmaa ja Keski-Eurooppaa. Ja sitten tosiaan maalivahille se oli kyllä suht haastava sarja. Kyllä mä tykkäsin. Saat tehdä töitä siellä. Kyllä. Sitä sai tosiaan tehdä. Okei, ja tämä kausipa niin palasi takaisin Suomeen ja sporttiin. Mitkä asiat ratkaisevat, että päätän tulla sporttiin? No siis kyllä se oli varmasti se, että ne oikeasti halus mut tänne ja sit mä muutenkin mietin, että olisi varmaan kiva tulla Suomeen, että olisi vähän lähempänä perhettä ja kavereita ja sit loppujen lopuksi varmasti se, että ne oikeasti halus tänne ja mitä nyt saa, niin kuin tavallaan juteltiin siinä, niin vaikutti, että täällä on hyvä juttu meneillään. Ja sit mä ajattelin, että tullaan tänne. No, mitä sä tietää Vaasasta ennen kuin se niin tänne tuli? Sulla paljon tietoja vai? Siis täytyy sanoa, että hyvin vähän. Mä en ollut täällä ikinä ennen edes pelannut ennen tätä vuotta. Että hyvin vähän. Et Luomalan Markolta mä kyselin jonkun verran. Mä pelasin aikoinaan sen kanssa. Ja se sanoi, että kiva kaupunki ja hyvät fanit ja hyvä meininki. Niin kyllä se oikeastaan mun mielestä riittää. No niin. Ja mitkä on omat tavoitteet niin tähän kausiin? No ainakin pysyä terveenä, että mulla viime vuosi oli tosi sinänsä rikkonainen, että mä olin niin pitkään sivussa ja muuten jos me saadaan joukkueen tavoitteet kiinni, niin mä uskon, että silloin mä voin olla tyytyväinen omaan hommaanikin, että totta kai pyrin pelaamaan paljon ja joka ilta antaa sauma joukkueelle voittaa, se on se juttu. Kyllä, ja nyt on pysynyt terveensä ja kaikki ihan ok. Kyllä, nyt on ollut ihan hyvä, se on reenata hyvin ja muutenkin. Se on hyvä. No, kausi on vielä nuori, mutta kuinka sä oot viihtynyt tälle Vaasaan ja mitä sä et vapaa-aikana? Siis hyvin mä oon viihtynyt, ei mitään. Mä sain hyvän kämpän tosta suht läheltä hallia ja sit ei muutenkaan. Hallilla on tosi kiva, meillä on hyvä porukka, hyvä henki ja työtä tekevä jengi. Ja vapaa-aikoina me yleensä itse asiassa Vänän ja Kivimäen kanssa pelataan aina bilistä. Lähes joka vapaa-päivä tuossa Cinema Bowlingissa. Hyvä seura. Kyllä. Ihan sellaista huipputyyppiä. Kyllä. Ne on vaan valitettavasti vähän parempia biljardissa kuin minä, mutta tuun pikkuhiljaa. Okei, ja kuinka paljon fanit merkitsevät sulle? Totta kai paljon, että kyllä kuitenkin fakta on, että ei ilman yleisöä, niin ei mäkään tätä tehtäisi. Että onhan se ihan selvä homma. Ja toinen homma, että se on niin paljon helpompi hyvien fanien kanssa pelaa tätä lätkää, koska sun ei tarvitse varsinaisesti sytyttää itseäsi mitenkään, vaan se tulee niin kuin automaattisesti.
onhan se selvä homma. Niin kuin mä sanoin, niin ilman faneja niin ei olisi meitä. Näin on. Ja täällä on aika varsinkin hyvä metelle. Täällä on todella hyvä ja kiva nähdä, että kuitenkin jengiä löytää hallille vielä. Että Kyllä. Se on mun mielestä tosi hyvä. Okei, ja viime ottelu katot viime vuoden mestari Kärpät 4-1. Se oli huikea peli ja jäähalli oli mahtava tunnelma. Mikä oli sun fiilis niin kun ottelu päättyi ja kun Kärpä kaatui? No totta kai se on hyvä, että fakta on se, että ei Kärpiltä monia pisteitä oteta kukaan jengi tässä sarjassa. Niillä on tosi hyvä porukka ja se vaatii oikeasti niin kuin tosi kovan onnistumisen, että kaadetaan. Niin kyllä se totta kai hieno fiilis on ja mun mielestä hieno palkinto meidän jengille myös. Että nähdään, että ollaan kuitenkin oikeaan suuntaan menossa, että se on fakta. Kyllä. Ja nyt tulee muutama kysymys, mikä fanit on lähettänyt. Miksi tulee justi maalivahti? Siis silloin aikoina kun mä aloitin, niin mä en osannut oikein luistella ja meillä oli sitten coachi Hämeenlinnassa sanoi, että no koita maalivahdin hommaa. Ja mä en itse asiassa ole sen jälkeen, mä en oikeastaan kertaakaan ollut pelaajana, että siitä se lähti se mun maalivahdin homma, että mä oon aina ollut maalivahti. Ja jotenkin mä tykästyin heti alkuun siihen, että sä oot sillä tavalla yksin, että oikeastaan maalivahti, että sä oot joko aina sankari tai antisankari niin sanotusti, että siinä on niin paljon myllerrystä henkisesti, että mä jotenkin tykkään siitä. Mutta eikö se ole niin, mikä ne sanoo, että maalivahti pitää olla vähän omituinen, niin kuka menee niin kiekkoon eteen ihan vapaaehtoisesti? No en mä ihan täysin allekirjoita, että okei sillä tavalla omituinen, että ei kai se normaalia ole, että kiekko tulee aika kovaa, mutta kyllä mä omasta mielestäni on suht normaali niin moniin muihin verrattuna. Okei, ja kuuletko yhtä mitä yleisö huuta niin ottelun aikana? No täytyy sanoa, että ei sitä aina tule, varsinkin kun pelaat. Sä oot yleensä silleen kuitenkin siinä pelissä. Se peli omalla tavallaan se vie niin kovasti, tiedätkö, että sä oot ihan täysin siinä, niin aika harvoin tulee niin kuunneltua. Totta kai välillä sä kuulet isompi, että se tapahtuu jotain erikoista tai jotain, mutta niin kyllä sä yleensä oot vaan siinä pelissä. Kyllä. No mitä tuntuu olla SM-liigan ensimmäinen maali tehtyä maalivahti? Tätä kysytään mut kyllä niin kuin joka kerta. Joo, arvaan. Siis kyllä se on niinku hieno juttu. Et silloin kun se teki, niin mä olin aika nuori jätkä ja ei sitä silleen tajunnut, mutta mitä tavallaan pidemmälle on mennyt, niin kyllä se niinku hieno juttu on silleen ja kunnia-asia tietysti, että sai onnistuttua siinä. Onko kiekko talteen? Kyllä se kiekko on edelleen tallessa, no, vanhempien kotona sattunassa. Okei. Ja kuulin viimeinen R-haastattelu, että sä oot oikein joukkueen jekkumestari. No toi ei kyllä pidä paikkaansa. Pidäkö asiaa paikassa vai löytyykö siitä joku muun? Kerro kuka. No siis mä en tee jekkuja ikinä, että toi on niinku ihan täyttä palturia. Kyllä en tiedä kuka ton on mennyt sanoon. Että... Meillä oli viimeinen haastattelu hetkinen. Vänttisen. No toi ei kyllä, mä en kyllä jekuttele todellakaan. No, se ei pidä paikkaa. Teillä on nyt juttelekin juttu. No se on Vänää taas, kato puhunut ohi suunsa tai jotain, mutta mä en oikeastaan edes tiedä. Meillä on aika vähän tullut jekkuja tällä kaudella. Mutta en mä voi lähteä suolaan, kuka niitä tekee. Muuten tulee sanomista. Okei. No, mitkä kehityssanat sanot siis sportin kannattajia? Kehityssanat? Ne on ollut kyllä tosi hyviä, mun täytyy sanoa, että mä en ole ennen täällä pelannut, mä vaan kuulin tästä. Mun täytyy sanoa, että mun on vaikea sanoa mitään kehityssanoja, että meillä kuitenkin lauletaan koko ajan, kannustetaan koko ajan. Niin kuin, se on mun mielestä niin kuin, tää on jopa lähellä keski-eurooppalaista tyyliä, että on sitten totta kai kun välillä menee huonomminkin, niin silti jaksetaan kannustaa. En mä oikein osaa sanoa mitään varsinaista kehityskohdetta. Että ne on ollut mun mielestä fanit ollut todella hyviä ja toivottavasti jatkaa samaa mallia. Kyllä, se ole hyvä. Okei. Jos on pakko jättää yhden suoja pukokoppi ennen ottelua, mikä suoja jättää pois? No, lasketaanko maila? Maila. Okei, lasketaan. Okei, nyt tulee näitä pikakysymyksiä. Kalja vai lonkero? Kalja. Pizza tai kebab? Pizza. NHL tai KHL? NHL. Okei, Lappi vai aurinkomatka? Aurinkomatka. Nollapeli vai voitto? Voitto. Okei, tolppa vai rima? Rima. Okei, ja nyt saat laittaa joko terveisiä Sportin fania ja Red Armille.
No, ja mä vapaa-sana. haluan vaan kiittää tuesta ja kannustuksesta ja toivon mukaan edelleen löydätte hallille samalla lailla ja me koitetaan kyllä taistella joka ilta ja pistää kaikki Vaasa ja sportin ja tämän homman eteen. Että kiitos paljon kannustuksesta. Kiitos sulle. Ja Kiitos. sitten sä oot ihan normaali haastatteluissa meidän Red Armin huivi. Hui, kiitos Kello paljon. vähän. Kiitos Kaikki tosi paljon. haastattelut oot aina Red Armin huivi. Tämähän on hieno. Eikö? Ja hei, tulee talvikin. Niin tulee. Tämähän on hyvä. Kiitos Okei, paljon. kiitoksia. Kiitos.